Monessa suomalaisessa perheessä eletään nyt raskaita viikkoja. Se lohdullinen uutinen vanhemmille on se, että nykytiedon valossa lapset eivät ole koronaviruksen riskiryhmää. Lapset ovat kuitenkin koronatoimien vaikutusten riskiryhmää. Kaikkiin lapsiin ei ole saatu kouluista yhteyttä. Poliisin mukaan perhe- ja lähisuhdeväkivallan määrä on kasvanut. Vanhempien mielenterveys- ja päihdeongelmat tulevat todennäköisesti lisääntymään. Monessa perheessä avun tarve kasvaa lähiviikkojen aikana. Kriisin vaikutukset lapsiin näkyvät usein vasta viiveellä. Aika rajoitusten päättymisen jälkeen tulee olemaan kriittinen. Varautuminen korjaaviin toimenpiteisiin on aloitettava ajoissa. Kysyisinkin, mihin toimiin hallitus aikoo ryhtyä vähentääkseen poikkeustoimien aiheuttamia lastensuojeluongelmia?